Defa on tämmönen autoakkulaturi, mykkä, niin kokeilapa, löytyisikö tätä mitään vikkaa, jos koitetaan korjata. Ja tylsää purkamista ei viiti kukkan kahtoa, niin mennäänpä vähän matkaa eteenpäin. No niin, sitten purettuna tämä, ja täältähän löytyi semmonen vika, että tämä tyristorin jalat on tuolta ratkennut juotoksista irti. Kokeilapa. Saataisiko ne sinne takaisin kiinni. Annan tuosta vähän fluksia ja kokeillaan tinailla ne sinne kiinni. Noin. Ja tämähän on sitten semmonen, että tämä ilman kuormaa ei pelaa, eli anna ulos mitään, että sitten tarvitsee tuo akun kuormaksi, ja siellä näkyy akkujännite ja sitten kun kytketään virta päälle, niin se jumppaa tuonne reiluun 14 volttiin. 14 volttiin tuo jännite. Sepä tuli sitten siinä kuntoon.